Niko Korhonen kävi tuossa matolla vähän temmeltämässä. Minkälainen testi oli? No uusi testi, että ei ole ikinä aikaisemmin tullut tehtyä tuommoista testiä. Ja ihan hyvä niin kuin omalta näkökannalta, että näkee vähän niitä hapeenottokykyä ja sitten näkee niitä rajoja ja kehityskohtia, että mitä lähdetään kehittämään syksyn aikana. Sotkamo Jymyn pelaajat tänään erilaisissa testeissä täällä Vuokatissa kansankielellä, mitä tänään mitattiin? Kestävyyskuntoa mitattiin ja kahdella eri tavalla. Kuntopyörällä kotiuttajan päämiehille ja sitten juoksumatolla ihan kunnon hapeenottokykytestiä eteni ja puolen miehille. Hyvä perustaso, tästä on hyvä lähteä kauden harjoitteluun, että tietenkin jos mihin sitä kestävyyttä sitten tarvitaan, niin tarvitaan niistä harjoituksista toiseen palautumiseen ja sitten tietenkin myöhemmin ottelusta toiseen palautumiseen, että sekä tietenkin siellä ottelun sisällä, mutta myöskin niin kuin niissä otteluruuhkissa, niin kyllä mä näen, että se tärkeää on, että miten palaudutaan ja sitä, mitä parempi kestävyys, sitä paremmin palaudutaan. No. Aerobinen ja semmoinen PK-alueella toimiminen on niin kuin hyvä, mutta ehkä siellä maksimaalisen kynnyksen puolella niin on sitten kehitetty. Lajispesifiä eroja on varmasti paljon, mutta minkälaisia on meillä pesäpalloilijoista nousu? No kyllä, niin kuin sanoin, niin perustaso on hyvä ja nythän se kausi, niin kuin harjoituskausi vasta alkaa, että täytyy tehdä töitä ensin tällä alalla, että sitten tällä puolella, että sitten on jotain, mistä ottaa irti sitten keväällä ennen sitä pelikauden alkua. Kolkitään! Paina! Anna kaikki nyt vaan! 25 sekkaa! 20! Laske! 18, 17, 16, 15, 13, 12, 10, 8, sitten vielä vähän aikaa. 6, 5, hyvä! 3, 2, 1, Arena! Arena!